tuossa periaatteessa vaikka leikkilökin, mutta linnuilla on aika tarkkaa täällä. Mitkä neljä? Ajatellaan laulujoukka, mitä meillä on tuossa kaksi lammua. Kansallislintu. Tarvii 24 sisätilaa 5-4 uimaa. Miettikää, kelle ihmisille laki takaa 24 yksilö 5-4 uimaa. Mutta joutsenelle sitä. Ja kun me ollaan hoitolla, meillähän voi olla talvessa 3-40 joutsenta, niin eihän me ei pystyisi edemmastus mihinkään, mutta kun me ollaan hoitolla, niin me ei saa poikkeustilanteissa olla pienemmissä tiloissa, koska se lintu vapautetaan heti, kun se kuntoutuu. Mutta jos on eläintarha, vaikka korkealla, kun se tulkitaan eläintarha pysyväksi näyttelyyn, niin ne pitää olla ne tilat, mitä ne asetukset kullekin linnulle vaan. Sen takia meillä on tuolla väliseinät, muuteltavat väliseinät, eli nyt kun on se 10 neliön tila, se työnnetään se seinä kasaa, niin se on 20. Ja sitten jos on tarvitaan lisää taas, niin aina seiniä kasaan. Ja meillä on ajatus tässä, että me mennään näin lintujen ehdolla, vaan niin paljon näiden kanssa touhumia ja seurannut, että niille ei ole määrätty, että sorsat on tässä häkissä ja hanhet tässä häkissä, vaan ne saa mennä ihan mihinkä ne haluaa. Ja voin sanoa, että valtaosa vesilinnuista haluaa mennä hanhien kaveriin. Koska hanhet on valtavia vahtilintuja. Nyt kun niitä on tuolla tuhatpäiset parvet tuolla pelloilla valkoposkihanhia, niin kuka toiset ruokailee, mutta aina on niin periskooppi pää pystyssä muutaman linnun, jotka vahtii sitä ympärillä. Ne on siis hyviä vahtia. Niin sen takia muut haluaa mennä, niin ne saa sitten mennä ihan niin, miten ne haluaa olla. Ja sitten jos me huomataan, että jotkut vähän kähinöi tai tappelee, niin sitten me laitetaan se väliseinä siihen ja eristetään se, kuka siellä nyt sitten toisia kiusaa. Mutta niin täälläkin on luukkanut, että se kurki, se on pikkarainen, millä tämä toi kurki, se on harmaa haikana, se on piilussa. Ja sitten siellä on kanadahanheja, valkoposkihanheja, pelkkää, haapanaa, sorsaa, niin ei noi tappele mitkään. Mutta niillä on sitten vähän täsmäruokintaa tehdään, kun tuolla kurjella on se tapa, että se mennään rosvota vähän kaikkien sapuskaan. Niin ensin heitetään niinku sille kurjelle, että se alkaa syömään, ja sitten täsmäruokitaan niitä muitakin, että kaikki saa. Et siinä pitää vähän niinku olla pomona siinä pöydässä, että kaikki varmasti saa sen ruoan, mutta sinnehän laitetaan sitä ruokaa niin paljon, sit, että nehän saa syödä kuinka pitkin. Mutta se on niinku se ajatus, tämä verkko on sitä varten, että ei luonnollinen pääse tonne, koska muutenhan kaikki kylän parikset ja harakat yrittää tonne apajiin. Mutta siinä on altaa. Meillä on vielä sen verran hanke kesken. Mä voin sanoa tästä rahoituksesta sen verran, että siis tämän rakennuksen kustannus on 950 000 €. Vielä ollaan 50 000 alle budjetin. Mutta kaupungin osuus jäi siis tästä, mitä kaupunki on maksaa 400 000 €. Kun me saatiin se merkittävä testamentti, semmoinen kuin Terttu ja Sulo Kallioniemi testasi omaisuutensa, me saatiin Kihniöstä 11,4 hehtaarin metsätila, missä oli 3 rantatonttia ja muuta. Ja omakotitalo ja näin, mutta kun se on Kihniössä, siis täältä lähdetään tuosta Tampereen ohi Vaasatietä, niin se on niin kaukana, että ei me pystytä sitä niin kuin mitenkään hyödyntämään, kun se on siellä, niin se myytiin. Ja ne rahat oli niin kuin tämän rakennuksen pesämulla. Et sieltä tuli 366 000 € ja sitten me saatiin Päijänneliideri, mikä rahoitti tämän viherkaton. Sitten meillä on tässä maalämpö ja sitten kaikki nämä piharakennukset. Plus tuolta Kirkkolammen rannassa on sellainen luonnonkaivo, mistä aikanaan höyryjunille pumpattiin vettä. Siellä on loistava vesilähde. Sitä pumpataan nytkin 120 litraa tunnissa tuohon Kirkkolampeen, että tuo vesi vaihtuu. Sieltä otetaan sitten haara näihin altaisiin, että se kiertää se vesi. Niin kaupungin rahoitusosuus jäi sitten tästä vaan niin kuin 400 000 € ja sitten avustuksella selvittiin muusta. Eli aika pienellä niin kuin mentiin. 7 vuotta tätä nyt on tässä suunniteltu ja tehty. Nyt se on sitten totta, että tämä on lintutarhalle tosi iso päivä, koska vesilinnut on lajiryhmänä yksi hoidetumpia lajiryhmiä. Siis niitä tulee meille paljon, varsinkin seuraava piikki, kun järvet alkaa jäätymään, niin niitä tulee. Ihmiset käy kesämökeillä ympäri vuoden, niin ne löytää niitä. Ja mutta talvet, kun on mennyt tämmöiseksi leudot, niin järvet alkaa jäätyä täällä vasta joskus. No, tästä ei nyt vielä tästä syksystä tiedä, mutta niin kuin viime vuonnakin, niin isot selät meni vasta tuossa vuodenvaihteessa. Pienemmät järvethän meni, sitten ne välillä jo sulikin, mutta se piikki on siirtynyt hyvin lähelle sinne joulua. Ja sen verran vielä, että tämä on ihan paikallinen, tuo viherkatto on erikoisuus, tätä on paljon käyty kuvaamassa ja se on Ikopalin, sillä on kaksinkertainen kattohuoppa alla, sitten on semmoista kierrätyskangasta, sitten on vesijärvestä niitetty järviruokoa, siellä on 15 sentin kerros järviruokoa, mikä säätelee kosteutta, se järviruokohan imee itteensä vettä ja sitten kun on hellettä, se luovuttaa sitä pois. Sen päällä on 15 senttiä multaa, johon on sitten istutettu niitä maksaruohoja, siellä on 4300 maksaruohontaita, ajatus on se, että toukokuusta syyskuuhun kukkii aina joku. Ja ne on valittu ne lajit myös niin, että ne houkuttelee perhosia ja pörriäisiä. Et ensi kesänä tämä on sitten nätti, kun näette sen kukinnan. Mutta tämä on suojaheinä, tämä pitkä, se on yksivuotinen, niin se kuolee tuosta pois. Mutta tämä on hyvin paljon kiinnostanut Ikopalia muutenkin, koska nämä lokkiongelma on jo yksin meidän, vaan keskustassa, niin kuin Heinolassakin kerrostalojen katoilla pesii lokkia, Lahdessa, Helsingissä, joka paikoissa ne lokit pesii siellä katolla. Ja se on aikamoin riesa se lokkien ulos niille katoille, oli se sitten peltikatto tai huopakatto. Meihän on ajatus, että
olen laittanut jo niin kuin investointivarauksia seuraaville vuosille. Se on eri asia, koska ne toteutuu, mutta kaikki nämä meidän vanhat rakennukset, että me saataisiin tämä viherkatto. Koska silloin taas yhtenä, me ollaan keskellä kansallista kaupunkipuistoa, ja tämä pitäisi sitten ne blokit tuoda katolta pois. Se on niin kuin se ajatus, ja tämä on kiinnostanut hyvin laajasti sitten, että on käyty kuvaamassa paljon puutarhaihmiset, ja sitten tämä IKOPAL myös hyödyntää sitä sitten omassa markkinoinnissaan, koska se on myös heille etu, koska he on se tavaran valmistaja, se kattohuoman, niin ne pystyy sitä markkinoimaan sillä, että kaupungit pystytään tekemään myös hyötyviherpuutarhoja. Sinnehän voi laittaa siis ihan hyötykasvia, mitä nyt esimerkiksi Helsingissä jo paljon käytetään. Niin just. Mutta se on niin kuin ajatus, että se pitää ne pois, koska loppi on räpyläjalkainen lintu, niin se jalat ei riitä sinne maaperälle, vaan se jää mahastaa kantamaan niihin kukkiin, se ei tykkää siinä olla. Se ei riitä, se ei ole pitkäjalkainen, niin se ei pärjää sinne. Mutta no, loistavat olot nyt tuolla, hieno just tuolla, herranjestas. Joo, kyllä ne tässä tykkää pääsevät uimaan ja tepastelemaan, ja me laitetaan sinne vielä sitten paljon suojapuuta ja muuta, että niillä pitää olla tuo haikarahakiipyä ja noita tikkaita yöksi tuonne orrelle. Se tykkää olla tuolla ylhäällä. Tai sitten menee tuonne taakse orrelle, mikä on tuolla puiden takana. Mutta tämä lajikirjo, tämähän elää koko ajan, että sitä mukaan, mitkä tulee kuntoon, ne vapautetaan. Ja nyt kun meillä on tässä rakennuksessa ne kaksipuoleiset lasit, eli yleisö näkee linnut, mutta linnut enää yleisöä, niin nyt me pystytään pitämään näytillä myös semmoisia lintuja, mitkä me vapautetaan. Koska ne ei kesynny ihmisiä, kun normaalisti, mitä meillä on nytkin tuli tällä viikolla helmipöllö ja viirupöllö, niin ei me tuoda niitä ihmisille näytille, kun ne on vaan sen aikaa, että me saadaan ne kuntoon. Ja hoitajatkin on niin kanssa vaan, että ne siivotaan ja annetaan mahdollisimman, jos on lääkekuuri tai muuta, ja sitten ne vapautetaan. Mutta täällä, kun ne on tuolla sisällä, niin ei ne näe ihmisiä. Mutta suunnittelemista tämänkin. Täältä pääsitte sisälle, mutta alatte tästä näkemään sitten. Eli tuolla näkyy nyt niitä häkkiä. Siellähän ei ole vielä me tuotu vihreitä puita eikä muuta, koska ei ne linnuttu sisälle, niin ne menee häkkiä tuolla, vaikka ne laitetaan veteekin, niin nehän menee kellastuun. Mutta idea, että te näette nyt tällä lailla tuonne, meillä on sen verran kesken, että tässä on 4000 kelviniä värilämpötila tässä käytävällä, tämä valoteho, tämän saa säädettyä, tämä on säädetty nyt minimiin. Ja sitten tuonne sisälle laitetaan noin 5,5, että tuonne lisätään vielä valoa tuonne lintuhäkkiin sisälle. Niin idea on se, että täältä näkee vielä paremmin ne linnut. Nyt kun tuot puolet katsotaan tänne, niin ei näy mitään. Se on niin kuin se ajatus, että tässä pystyy kiertämään. Ja näette nyt niitä häkin seiniä, ne on vetty niin kuin tuollaan auki, me pystytään sulkemaan ne ihan, että siinä on aina tuo yksi häkkiväli, niin se on 10 neliötä. Että tuommoisissa tiloissa ne sitten on, ja tästä nyt ei näe, tuolla puolella nähdä, mutta kun sieltä päästä ehkä katsoa, niin tuolla on niin sisällä uima-alas myös sama kuin tuolla toisella puolella. Kun tämä rakennus katkeaa niin kuin lintutilana tuolta keskeltä, kun siellä on tekninen tila, missä on nämä maalämpöpumput sun muut, niin ei linnut ei pysty kävelemään tätä kokonaan ympäri. Me pystytään. Täällä on yleisö WC, täällä on lastenhoitopöydät ja muut. Ehkä haastavin juttu tänä päivänä, kun ei saa sanoa enää miehiä ja naisia, eikä tyttöjä ja poikia, niin mikä merkki tähän oveen laitetaan? Ihan oikeasti ei löydy sellaisia kylttejä, että mikä se nyt on sitten tämän päivän normi, mutta jotenkin mä oon liian vanha jo tällaisiin juttuun. Siis mä en oikein ymmärrä, että mitä ajetaan takaa, ettei voi sanoa mies ja nainen tai tyttö tai poika. Jotenkin tuntuu vähän hassu, mutta se on toinen juttu. Mutta tässä on nyt ilmamerkki, mutta pitää tähän laittaa joku muukin merkki, että tämä on siis kaikkien vessa. Pitää laittaa vaan sieltä pääsuvia siihen. Työreit vaan, missä ei ole hiuksia eikä mitään, se on vaan... Joo, puhemies. Tässä näkee nyt tuon uima-altaan sitten, mikä niillä on. Tämmöisissä tiloissa ne nyt sitten asustelee ja on. Ja tämä lämmitys toimii niin, että kun meillä on siis maalämpö, niin tässä katosta täältä yleisökäytävällä me pidetään tässä semmoinen 18 astetta lämpöä. Ja täältä puhalletaan se lämmin ilma tuonne lintutilaan, ettei linnulta puhalleta mitä pötoja tänne puolelle. Ei nyt linnuissa paljon ole, mutta idea, että täältä puhalletaan se lämmin ilma tuonne lintuhäkkeen, siellä pidetään 15. Ja meillä on nyt se säätö menossa, kun haetaan sitä optimilämpötilaa, että kun täällä on tämä lämpötila, niin paljon pitää tiputtaa toi lämpö tuolta lintuhäkin puolelta, että se pysyy siinä 15. Se on nyt niinku säätöjen alla. Nämä seinät, meille tulee näihin valokuvia ja muuta näihin seinille, että tänne tulee semmoiset kiskot tänne kattoon, ettei tarvitse hakata mitään reikiä tänne. Puhallusvilla seinä, paneeli ulkona. Mä olisin halunnut paneelin tähän sisällekin, mutta siihen nyt ei taivuttu. Tämä on EK-kyprokkia. Mutta tämä on niinku hengittävä tila, mutta tänne piti tehdä ilmanvaihto, koska tämä on yleisötila. Tämmöisiä nämä nyt sitten on, ja mä avaan tuon teknisen tilan oven, niin näette vähän, että minkälaista tekniikkaa on tää päivänä. Niin. Täällä on kuin yökerhosvalot pilkkuu, tuolla on ilma
ilmastointikone ja tuossa on maalämpöpukun nesteet ja muuta, niin tuohon uimahallin parkkipaikan viereen on porattu 275 metristä reikää. Eli sieltä se lämpiä, että siihen saatiin nyt se liiderin rahoitus ja tota, tähän viherkattoon ja muuhun, mutta tässä nyt ei ole normaali ihmisellä paljon tekemistä, jos tulee punaiset alkaa vilkkuun, sitten soitetaan huoltomiehille, mutta tota, mut tämä on aika automatisoitu. Sellainen. Mä jätän tämän auki, niin näette tuosta, että ei siinä nyt sen... Melkomoiset laitokset. Mitä? Melkomoiset laitokset. Tuo ilmastointikone haukkaa hirveän tilan, siis tuo kaikki harmaa on ilmastointikone. Mm. Mutta se on tänä päivänä asetukset ja laki niin, että silloin kun on yleisötila, niin pitää olla se ilmasto. Niin, joo. No. Tässä meillä on pienimuotoinen tämmöinen auditorio. Nämä nyt kesäteatterit lainas noin tuolit. Meillä tulee tähän omat tuolit sitten, mutta tässä pystytään ryhmille pitämään esityksiä. Meillä käy hyvin paljon esimerkiksi päiväkotilapsia ja koululaisia. Niillä on aina joku teema. Onko niitä vesilinnut, metsälinnut tai mitä nyt on. Niin me pystytään tässä näyttämään. Siinä on 65-tuumainen näyttö ja me saadaan siinä pyöritettyä kuvia. Plus täältä pystyy katsomaan sitten vielä vesilintuja tai muuta, että tässä pystytään sitten ottaa ryhmiä niin kuin semmoisia pienimuotoisia esittelyjä pitämään. Ja tässä pystyy sitten hyvin paljon seuraamaan ulkolintujen elämää, että tästä on taiteilijat paljon kysynyt, kun tässä on hyvää näyttelytilaa. Mä sain varmaan eka viikon yli 100 sähköpostia kaikilta taideyhdistyksiltä, että hei, että teillä on isot tilat, että saako tänne tuoda kuvia ja muuta. Ja kyllä me niitä jossain myöhemmin tietysti hyödynnetäänkin, että saa tuoda. Plus sitten kiinnostaa, että tässä voit istua tuolilla ja maalata jotain lintuja. Sä voit katsella, mitä ne tuolla tekee, niin sä voit istua tässä ja ketkä harrastaa niin kuin tuota suoraan maalausta kuvasta, niin tässä se onnistuu. Joo. Se on hieno. Tämmöisiä. Ja tuota, eli kokonaispinta-ala tässä rakennuksessa on 450 neliötä, että tämä kävelymatka, mikä me nyt tullaan ovelta ovelle, niin tämä on 75 metriä. Täällä on taas sitten tämän puolen kavereille omat altaat. Niin kuin hanhet ja esimerkiksi tämmöiset, niin nuo asetukset on vähän sellainen tiukkoja, musta, että siihen ei oikein nyt perehdytty sen linnun sielun elämään. Hanhihan ei tarvitse periaatteessa uimiseen kuin pesuvadin. Sehän on laidunta ja mikä syö maalla. Sehän käy pelloilla syö ja se käy vaan vedessä pesulla. Mutta tota, mehän ollaan tehty niillä noin isot altaat, että ne pääsee sinne, mutta asetukset vaatii niille tietyille lajeille. Mun mielestä ihan eihän niitä koskaan liikaa tilaa, mutta tarkoitan, että hätätilassa niin niitä pystyy pitämään paljon pienemmissäkin, että mihin se mahtuu kylpämään. Sehän sukii itsensä ja sehän ruokailee sitten tota pelloilla. Kasvissyöjä ja muuta, niin tota, ei se tonne tarvi periaatteessa paljon sitä vesitilaa. Mutta tota, mutta tämmönen talo tää nyt sitten on, että tää oli meille tosi kaivettu, niin kuin sanoin, että tää kaivattu, että se vesilinnut on iso lajiryhmä, mitä tulee paljon, niin tästä on meille tosi suuri apua. No on helppo pitää sellainen puhtaana, että siellä on tota vesiletkut ja lattiakaivot, että ne putsataan. Materiaalit on valittu sellainen, että se on pian karkeus, mutta ettei se ole niin karkea, ettei se syö sitä vesilinnun räpylää. Ja sitten siitä irtoaa kuitenkin se niiden uloste pois, että noin me hoivetetaan, putsataan itse. Tämän yleisökäytävän me annetaan tuolle kaupungin siivouspuolelle, että ne saa hoitaa tämän, koska tämä kuormittaa muuten liikaa ja meidän henkilökuntaa sillä lailla, niin tämä yleisötila on helppo antaa noin kaupungin omien siivojen siivota, mutta itsehän me siivotaan kaikki nuo lintutilat, koska ei sinne voi vieraita vasta. Mutta tämmöinen talo, mutta tämä on tästä eteenpäin joka päivä auki, niin aina olette tervetulleita silloin kun liikutte. Tuo joulu tai juhannus, niin tämä on auki. Milloin linnut tulee? Sitten ne on nyt tuolla ulkona noin mitä on ja niitä tulee koko ajan lisää, mutta ei ne vielä tule pitkä aikaa tänne sisälle, koska on niin lämmintä. Ei ne halua tulla vesilinnut, nyt kestää kylmää, niin ei ne paljon paremmin viihtyy tuolla ulkona. Niillä on kuitenkin ne fleksikatto kiertää noin reunat, että nehän pääsee sateen suojaan, koska ne haluaa. Mutta kun nehän käyvät uimassa ja pitää sen pukunsa kunnossa, niin ne pärjää ihan mainiosti. Täällä on otettu sitten liikuntarajoitteiset myös huomioon, että on nämä luiskat, mistä pääsee sitten viikkimaan ja muuta. Kiitos, niin tämmöinen talo. Hyvä oli. Ei halunnut vielä, me ollaan kestu luukkuja oltu, mutta ei me varmaan vielä jouluna voi olla, että alkaa menee sinne. Tulee, meillä on koko ajan. Joo, tulee paljon lisää. Mutta näin vesilinnut on semmoisia, että kestää.
On tää hieno juttu. Kyllä siinä on taas niin mies paikallaan tuo Olli.